Risteystä lähestyttäessä olennaista on varmistaa huolellisesti, onko raitiovaunulla varmasti väistämismerkki. Näin ei läheskään aina välttämättä ole, vaikka sivuilta tuleville ajoneuvoille sellaiset olisivatkin. Raitiovaunulle on siis annettava esteetön kulku. Asiaa hankaloittaa myös se, että samaa risteystä lähes vastakkaisilta suunnilta lähestyvillä raitiovaunuilla saattaa toisella olla väistämismerkki ja toisella ei. Ajoneuvon kuljettajan pitää olla todella, todella tarkkana.